Hevorasta vaan kaikille. Se on Antti Iro täällä näin taas sun apuna kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Voimaporari.comista. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen videon jotenkin saattaa jopa kiinnostaakin, miten mä harjoittelen tällä hetkellä. Monille mun kanavaa jonkun aikaa seuranneista tää saattaa olla yllätyksenä, että mä tavallaan periaatteessa noudatan tällä hetkellä kolmijakosta ohjelmaa. Vetävät, työntävät, jalat jaolla. Ja älkää kuitenkaan sekoittako tätä hommaa. Mä en oo tullut hulluksi. Mä en oo vaihtanut oikeastaan mun mielipidettä siitä, että kuinka se lihas ja voima sieltä kehittyisi optimaalisesti. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että lihasta pitäisi stimuloida tarpeeksi usein, jotta me saadaan sieltä maksimaalinen kasvu ja vahvistumisärsyke sille lihakselle. Me saataisiin pidetty sitä proteiinisynteesi mahdollisimman pitkään niin koholla. Eli tää mun toteutus on vähän epänormaali. Tässä on niinku mun mielestä jotain juttua on Christian Hipadeau, mitä se nyt ikinä laustaakaan hänen sukunimensä. Sillä on melkein yhtä vaikea sukunimi kuin mulla. T-Nationista on kirjoittanut Dopeless Stimulation Training. Mä voin itse asiassa laittaa linkin tuohon mun kuvaukseen siitä. Ja vähän samoja periaatteita mäkin oon käyttänyt tässä näin. Eli tosiaan jalat vetävät, työntävät, jolla mä oon tehnyt salilla. Eli mä treenaan 3 kertaa viikossa salilla, mutta ei tarkoita sitä, että mun lihakset saa vaan 1 kerran viikossa sitä stimulaatiota, koska mä teen muutenkin treeniä. Ja mä oon vähän näitä treenejä muokannut sen mukaan, että mä saan niille tietyille lihaksille sitten sitä stimulaatiota useamman kerran viikossa. Eli esimerkiksi kun mulla on jalkatreeni, mä teen takakyykyn, mä aloitan aina jokaisena päivänä mä aloitan aina mun voimaliikkeelle, missä mä haluan tulla vahvemmaksi. Eli mä teen vähän vähemmän toistoa, normaalisti 2-14 jotain siltä rangelta. Ja mä teen sarjaa vähän enemmän, tällä hetkellä mä teen oikeastaan 6 sarjaa. Ja mä jätän näissä aina toiston pari sinne varastoon ja pyrin tekemään ne mahdollisimman tehokkaasti ja räjähtävästi ja hyvällä tekniikalla. Ja sitä kautta sitten ostaa sitten aina sarjapainoa, kun tuntuu, että mä pystyn hyvällä tekniikalla tekemään ne ja niin poispäin, tunnissa vahvemmaksi. Eli mä aloitan takakyykillä tämän jalkapäivän. Ja sitten tokana liikkeenä mä teen aina semmoisen liikkeen, joka on sitten apuliike tälle ensimmäiselle liikkeelle. Eli tässä tapauksessa heikko kohta raakakyykyssä, niin kuin suurin osa ihmisistä on etureidet. Eli mä teen high bar kyykkyä. Eli tää ensimmäinen takakyykky on siis low bar kyykky. Ja vähän leveämmällä asennolla, ilman painonnostokenkiä. Toisella liikkeen on high bar kyykky, sitten vähän enemmän toistoja, 8-12 välille. Ja mä käytän painonnostokenkiä ja ehkä avistuksen verran kapeampaakin asentoa, että mä saan enemmän tehtyä etureisillä sitä työtä ja sitten se asento pysyy pystymässä, jolloin se menee enemmän sinne etupuolelle. Ja sitten kolmantena liikkeenä, vaikka onkin niinku periaatteessa jalkapäivä, mikä tässä tapauksessa tarkoittaisi mun tapauksessa niinku etureisiä, pakaroita, jne, niin se on enemmänkin niinku semmoinen polvidominanttipäivä. Polvidominanttipäivä, koska sitten siinä vetävinä päivinä tehdään enemmän sitä taka-akselia sitten. Niin mä oon heittänyt tälle päivälle kuitenkin tuon takareisikoukistukseen, että mä saan stimulaatiota sinne takareisille. Ja tänä päivänä ei ole mikään voima oikeastaan siinä tavoitteena, eikä maksimaalisen jännityksen saaminen, vaan enemmänkin, että mä haen sieltä sitä niinku pumppia sinne lihakseen. Eli mä teen sitä takareisikoukistuksia ja sitten tän jälkeen mä teen bulgarialaista kyykkyä. Hyvä tehdä aina jotain unilateraalia liikettä vähintäänkin kerran viikossa. Ja se on ihan pirun hyvä liike tonne etureisillekin. Ja tän jälkeen mä teen sitten pohkeet. Mä teen vaan kerran viikossa pohkeet, koska pohkeet on helvetin tylsä treenata. Ja tälleen mä saan ne tehtyä ei säännöllisesti kerran viikossa. Ja tän jälkeen mä teen finisseriksi, mä teen sprinttejä pyörällä. Eli mä teen tapatatyylillä poljen pyörää 20 sekuntia töitä, 10 sekuntia taukoa, 8 kierrosta. Ja mä poljen niin täysin kuin mä pystyn. Ja tää on helvetin hyvä etureisi finisseri. Ja oikeastaan mitä unohtu sanoa, ennen pohkeita mä teen vielä etureisi ojennukset. Eli mä teen sen peruspudotussarjalla 3 sarjaa, jolla mä saan ne etureidit ihan loppuun. Ja sen jälkeen muuten kiva mennä tekemään sillä pyörällä vielä. Eli aika polvidominantti päivä ja etureisi painotteinen. Ja kuten sanoin, mä käyn vaan 3 kertaa viikossa salilla. Jalat vetävät, työntävät. Niin tänään, jos tää olisi vaikka maanantai-treeni, niin tiistaina sitten mä treenaan uudestaan jalat.
ja edelleenkin polvidominantisti. Ja tota, moni voisi ajatella, että ei vitsi, lihassa kasvaa levossa. Joo, kyllä se kasvaa levossa, saa kyllä lepoa se etureisi tässä tapauksessa. Mutta tota, kun me ollaan edespäivänä vedetty se kova salitreeni, mitä enemmän mä oon luultavimmin juonut kahvit ja, tai boosterit ja tämmöistä, vetänyt ihan täysin itteni ihan loppuun asti, kuten huomasitte, niin etureidit joutuu helvetin koville siinä. Mun proteiinisynteesi vaste nousee ylös, mutta kuten me tiedetään, kuten mäkin oon kertonut mun edellisessä videossa, niin se proteiinisynteesi vaste, mitä pidemmällä sun treeniura on, niin sitä nopeammin se laskee takas sinne baselineille, jolloin se ei enää syntesoi sitä proteiinin samalla, jolloin sun lihaksen poikkipinta-ala ei kasva, niin tämmöisellä pikkutreenillä seuraavana päivänä me saadaan nostettua sitä tota, proteiinisynteesiä sieltä ylös taas. Tai sitten me saadaan niinku hidastettua sitä laskua sieltä, jolloin me saadaan sitä vastetta pidettyä pidempään yllä, jolloin me kasvataan lihasta siitä treenin jälkeen vähän pidemmän aikaa. Ja tässä on Kristiani kertonut enemmän sitten siellä Teenationin artikkelissa, minkä mä linkkaan tähän. Mä en voi liikaa niinku avata tätä, koska muuten niin tota, tästä videosta tulee liian pitkä. Mä voin tuossa tuplastimulaatiotreenistä avata jossain toisessa videoaiheessa sitten enemmän. Ja nämä mä testeen aina kehonpaino liikkeellä. Sen takia mä voin tehdä ne nopeasti kotona, tai niinku täällä Maltalla on aina hyvä ilma ollut tähän asti, niin tota ulkona. Tällä hetkellä on 37 astetta, mä meinaan kuolla tässä varjossa. Ja mä tykkään treenata ulkonakin. Elikkä mä teen jotain niinku Scott Abelin tyylistä quad blastia, jolloin mä saan vähän konditioniin siihen samalle, saan vähän kuntoa kasvatettua, kunnon pumpi sinne jalkoihin. Edellispäivänä kun mä oon treenannut jalat, mulla on kunnon tuntuma ja siellä etureisissä mä saan ne kunnolla aktivoituu, plus sitten tommonen harjoittelu, kehonpainon harjoittelu, ne vaan palauttaa oikeesti. Ja niin kuin sanoin, se pitää sitä proteiinisynteesiä yllä. Ja sitten seuraavana päivänä mulla on sitten, tai sitten kolmantena päivänä tässä tapauksessa, mulla on sitten petävät päivä, jonka mä aloitan aina maastavedolla variaationa seuraavana apuliikkeenä. Sitten mä teen yläselkää, hauiksia, jne. Ja sitä sitten seuraavana päivänä, kun moni varmaan vetäisi lepopäivän, niin mä treenaan uudestaan. Mä treenaan taas niin tota, joko ulkona tai kotona, mä teen yläselkää. Niin tota, taas niin kuin tota, mahdollisuuksien mukaan mä teen sen taas silleen metaboliaa niin tota, painottaen, eli kunnon pumppia, kunnon niin tota, happivaetta ja tämmöstä siihen, että mä teen niin kuin tota, soutuja, leonvetoja, sitten kaikkea niin kuin face pulleja, band pullapartsei, ja sitten niinku hauiksi ja niinku siellä mä saan pidettyä sitä sykettä siinä yllä ja nää oikeastaan nää kehonpainotreenit ja tämmöset nopeatreenit, niin ne on tota mä pyrin pitämään ne lyhyinä ja intensiivisinä, että siinä treenissä menisi semmonen 15-20 minuuttia, koska mun tarkoituksena on pääsääntöisesti, että mä palaudun siitä edespäivän treenistä ja mä saan pidettyä sitä proteiinisynteesiä sitten pidempään koholla, että mä saan sitä lihaksen kasvupotentiaalia siitä sitten kasvatettua. Plus sitten mä saan sitä frekuenssia vähän ylös. Yes. Ja sitten niin tota tänä vetävänä päivänä niin mä teen myös yhden liikkeen rinnalle ja ojentajille. Ja tässä tapauksessa on dippi, rintadippi, koska rintadippi ottaa mulla erinomaisesti myös tonne rintaa ja ojentajiin. Niin käytännössä niin tota, tällä harjoittelutyylillä, mä oon rakentanut tää silleen, niin mun kaikki lihakset saa kuitenkin tällä kolmijakoisella ohjelmalla ainakin 3 kertaa viikossa stimulaatiota, jotkut saa enemmänkin. Ja mä pystyn keskittymään niihin aika lailla samalla tavalla kuin noissa useampijakoisissa, jotkut tekee 4-jakoisella ohjelmalla sun muita, plus että mun kokonaisvolyymin määrä on korkeampi kuin näissä, plus että mun kertavolumin taso on sama, jos ei sitten parempikin, koska mä saan aika paljon mahdotettua mun 1,5 tunnin treeneihin. Yes. Ja sit mulla on vielä tää työntävät päivät, missä mä teen sitten penkkipunnerukset, pystypunnerukset, back and deckit ja muut rintaliikkeet ja sitten vähän näitä sivuvipareita, jonka mä sitten jatkan seuraavana päivänä. Heti mä teen sitten punneruksia, kädellä seisontapunneruksia, timanttipunneruksia ojentajille, ehkä vähän niinku kuminauhalla sitten tonne olkapäälle taas silleen niinku lyhyet palautukset, paljon toistoja, paljon happivaihtoa, paljon pumppia sinne lihakseen. Mä palaudun siitä ja saan sitä kasvustimulaatiota sieltä. Ja tota, tää on oikeastaan millä tavalla mä treenaan. Eli mä treenaan joo, teoriassa, kolmijakoisella ohjelmalla, mikä on vähän muokattu 2-jakoinen ohjelma, koska kaikissa niinku päivissä on vähän toisen päivän niinku liikkeitä jonkun verran mukana sen kasvustimulaation ylläpitämiseksi, proteiinisynteesi ylläpitämiseksi niissä lihaksissa. Ja sitten aina seuraavana päivänä mä teen sen metabolisen treenin aina sille tota, samalle lihaksille, mitkä on edespäivänä treenannut. Elikkä maanantaina jalkapäivänä, polvidominanttinen jalkapäivänä, niin tota, sitä seuraavana päivänä mä teen sitten niin tota, metabolisen treenin niille etureisille pääsääntöisesti. Sitten petävänä päivänä, seuraavana päivänä mä teen metabolisen treenin mun yläselkälihaksille. Ja sitten tota, työntävän päivän jälkeen mä teen metabolisen treenin mun rinnalle, olkapäälle, ojentajille pääsääntöisesti. Ja tota, mulla on se, että aina kun mä treenaan salilla, niin tota,
käsiä, niin mä treenaan niin tota, periaatteessa ojentajan ja hauiksen, niin saa useammin treeni. Mä huomaan, että kädet oikeastaan, ne palautuu niin nopeasti, että mä tiedän, kasvaaks kenenkään kädet optimaalisesti, jos ne treenaa vaan kerran viikossa, vaikka se treenaa sitä kuinka kovaa. Oli tänään näin salille pari venäläistyyppiä, jotka treenasi koko puolentoista tunnin ajan, kun mä menin kovaan selkätreeniin. Mä menin kaikki maastavedot, yläselkäliikkeet, kunnon niin tota, kulmasoudut, kaikki. Ja menin jopa itsekin ne hauikset ja dipit siinä. Ja tota, nämä kaverit teki vaan niin kuin erilaisia hauisliikkeitä ja sitten niin tota, muutaman niin tota, rannekoukistusliikkeen siinä samana aikana. Onpa kova treeni. Ei mitään järkeä. Eli vaikka mä treenankin kolmijakoisella ohjelmalla periaatteessa tällä hetkellä, niin mun koko lihaksista, suuri osa lihaksista saa 3 kertaa viikossa harjoitusta, jotkut saa paljon enemmänkin. Ja tota, mä en ihan tarkoituksella mene liian niin kuin yksityiskohtia tässä, koska tää on hyvin yksityiskohtainen homma, miten nämä ohjelmat kannattaa rakentaa. Tää on mulle räätälöity ohjelma. Ja pääsyy, miksi mä teen tätä, on sen takia, että mä saisin mielenkiintoa pidetty harjoittelun yllä. Koska mä oon niin pitkään treenannut yksijakoisella ohjelmalla ja kaksijakoisella, mitkä on siis aivan erinomaisia, jotka mä antaisin kelle tahansa käyttöön. Mut sit jossain vaiheessa pitää vaan niinku heittää vähän lisää mausteita siihen keittoon ja katsoa vähän niin tota, mitä siitä syntyy. Tuleeko siitä hyvä juttu vai tuliko siihen laitettu vaikka liikaa suolaa tai pippureita, et sit ei tullutkaan niin hyvä keitto tässä tapauksessa. Mut tota, tärkeintä on, että sä viihdyt, sä tykkäät siitä harjoittelusta. Oli sitten yksijakoinen, kaksijakoinen, viisijakoinen, kymmenijakoinen ohjelma. Jos sä et nauti siitä, niin sä et saa parhaita tuloksia siitä. Parempi siis pitää huoli sitten, että sä nautit siitä treenaamisesta. Joo. Eli siinä on lyhyesti ja kiteytettynä, mitä mä treenaan tällä hetkellä. Jos sä tykkäsit tästä mun videosta, niin ole hyvä, tykkää siitä, kiitos. Jos sä vielä tilannut mun kanavaa, niin mä olisin kiitollinen, jos sä tilaat. Jos sun tulee mitä tahansa kysyttävää treeniin, ruokavalioon, tai ihan oikeastaan mihin tahansa muuhun liittyen, niin kysy multa, mä vastaan mielelläni ja hyvistä kysymyksistä mä teen sitten videon. Tai sitten voin vastata sitten mahdollisesti, tai no olisikin video, kysy voimaporeita videoissa sitten. Ja mulla ei muuta tällä kertaa, mennään ensi kerralla, moro!